Moi vaan, Niko, mä oon Santtu! Tällä videolla me toteutetaan jokaisen pikkupojan unelma. Eli me rakennetaan jääkiekkokenttä tuohon meidän meemitalon takapihalle. Ja kun kenttä on valmis, me pelataan siinä Kidiks Me Hockey Clubin toinen jätkäpeli ikinä. Eiköhän lähdetä työmaan pariin. Terve tulevaisuus. Tässä nyt minä ja Ella aletaan rakentamaan työmaa takapihaa luistelukentäksi. Nyt me saatiin trampoliini pois, sinne meni. Nyt me laitetaan tohon lunta. Mä oon nyt kolassa ja Santeri kolaa mua. Ah! Mulla on tosi raskas osuus tässä. Pimeys alkaa laskeutumaan, mutta kohta päästään laittamaan ensimmäinen vesikerros, eli jäädytyskommiin. Palokunta on tullut paikalle, mutta meillä on säädettävä tää letku paine. Mistä tuleeko sitä edes vettä? Tulee, tätä vaan. Joo, suojella sit. Palomies. Kiitos. Mä keksin, että sormea voi käyttää, ettei tuu tommosia koloja. Seuraavaksi tähän pitää odottaa lisää vettä ja lisää tamppausta. Mä kävin hakemaan nyt tähän tämmösen sadetusliittimen. Sataa ropisee, tili tili. Oho, se toimii! Pitää vielä jatkaa urakkaa. Yksi viikko myöhemmin. Eli tää kenttä on nyt viikon ajan joka päivä kolattu, kasteltu ja nyt tää alkaa olemaan. Sattu hullut paukkupakkaset, täällä on 22 pakkasta. Täällä on kentänhoitaja kentällä. Kohta päästään pelaamaan jäkikoa. Rakastan pelata hakekoa. Jäkikoa. Jäkiakokokoa. Jäkikoa. Ukelaka uloa. Täällä tulee harjoittelemaan Kidiks Me Hockey Club. Nyt lähdetään etsiin jääkiekkomaali. Semmonen iso, minkä mä peitän tälleen. Oh my god, hyvä hinta, hyvä hinta. Tervetuloa meidän unboxaus-videon pariin. Nytkö me miekkaillaan näin? En tee se itse, älä katso ohjeita. Ensimmäinen virhe. Kato, toi on tonne päin, mutta toi on tonne päin. Eli tää meni niinku väärin. Putkit on väärin päin. Ei, no niin, pitihän se arvata. Alusta. Se on valmis! Ohjaa! Se oli siinä! Siihen. Epic fail! Meillä on vinoo kenttää, äijät! Fuck! Mitä just tapahtuu? Meidän maalit on noiduttu! Tadaa! Tää kenttä näyttää oikeesti hullu! Niin näyttää, tää on aika pitkä kenttä! Niin. Koska me vedetään tämä överiksi asti, niin me tarvitaan meidän jääkiekkokenttään puna- ja siniviiva. Siitä tulee punaviiva. Tää nyt näyttää ihan joltain muuta tää viiva. Ei vitsi miten hienoa, kattokaa nyt tätä meidän jääkiekkokenttää. Tänään on se päivä, kun Kidiks Me Hockey Club palaa kentälle. Ja tietenkin me tarvitaan pelimaalivahteja. Moi, mä oon Helmi, mä oon ykkösmaalivahti. Moi, mä oon se maalivahti, jonka puikoista menee kiekko. Me saadaan näille mokinkamat päälle, niin nyt me ollaan täällä Helsingissä Hockey Cornerin eessä, mistä voi ostaa ja myös vuokrata maalivahdin varusteita ja myös pelaajien varusteita. Joten nyt mennään hakemaan näille mokeille kamat. No niin, eli kamat päälle mukeille. Haarniska päällä. Äijän ritari. Olet nyt vihreässä tiimissä. Mikä vihreän joukkue? Valon joukkue. Niin onkin. Mr. Zeus on sun joukkueessa. Se on nyt jaettu. No niin, sieltä tulee joukkue. Mulla on täällä testaamassa maalivahin kamoja huomisen peliä varten. Katja täällä on koekaniini ja sen pääset maasta ylös. No niin, pääsenkö nyt pystyyn? Oh. Se on pieni teknisiä ongelmia. Miten sit kun peli ja mokki ei pääse pystyyn? No niin. Oh. Hyvä. Harjoitukset voi alkaa, että huomenna pärjätään pelissä. Good morning. Tänään on pelipäivä. Katsokaa, kuka on täällä pelipäivän pastalla. Moi. Anna-Sofia. Kanaa ja pastaa. Täällä valmistellaan meidän urkuria. Eihän se lätkäpeli eikä mikään, jos sinne urut soi. En ollutkaan tarpeeksi hyvä maalivahdiksi, niin mut laitettiin vaan pienä. Ai niin, totta. Helmi sai potkut maalivahin roolissa, koska Katja oli eilen niin hyvä meidän harjoituksessa. Oh. Ehkä Helmi, se toi pianistin ura on sulle kuitenkin parempi kuin mokeen ura. Oletko valmis siihen, että mä taklaan sun? Siis kattokaa. Mä haluan eri joukkueeseen kuin sä. Mä tuun täällä tälle. Netto taklaa Nikon. Sä niin tämmönen niinku, mä rysin nopea, niin sä voit väistää mut. Eikö netto menee Nikon jalkojen välissä? Erkoissa on yksi oikea väri. Se on vihreätä valoa. Saanko mä taklata Niko? No, siitä vaan. Mutta Niko on varustautunut tähän näin, koska Niko on välineurheilija. Mä oon välineurheilija. Mä en mene kentälle ilman parhaita välineitä. Haluatko sä esitellä sun varustusta? Joo.
Mulla on munasuojat, niin sit voi saada lapsia. Leijonaa mä metsästän. Leijonaa mä metsästän. Tahdon saada suuren. Taas on se hetki vuodesta, kun Niko pääsee laittaa kerran vuodessa lätkäkammat päälle. Täällä alkaa olla jo hirveä härjelejä, koska nyt joukkueet on valittu. Täällä on tosi tämmönen jännä tunnelma päällä. Toisilla on eri joukkueen paidat ja toisilla on vihreät siellä. Ja... Team fight! Fucking Mr. Green! En mä auttaa, kun mä pääsen vähän seossa taklaamaan. Seuraavaksi peli voi alkaa! Erittäin ilahduttavaa iltapäivää vaan kaikille! Tänään selostuskopissa teitä palvelee Zone VD! Tänään on luvassa mieletön jännitysnäytelmä täällä legendaarisella Meemitalo-areenalla, kun vastakkain asettuvat Kidding's Me sekä Viherpau. Tänään Kidding's Men kokoonpanosta löytyvät seuraavat kaverit. Keskushyökkääjä Anna Sofi, vasenlaita Sanderi Vili, puolustus Nikeditz ja maalivahtina Katjanen. Vastaavasti vihervaloilla keskellä Kia Kian, vasenlaita Mr. Zeus, puolustus Netta ja maalista Veetu. Ja näin tämän häkellyttävän heikon esityksen jälkeen on aika aloittaa se todellinen farssi. Ja kiekko on jäässä! Saman tien lähdetään yrittämään, onko siellä maalivahti hereillä, mutta nätti on haamutorjunta. Oi, mitä siellä tapahtuu? Hyökkäjä Santtu saman tien näyttää, kuinka mulkku jätkä hän onkaan. Maalivahti tulee myös paikalle, onko tässä tulossa saman tien tappelu? Ei, se olikin vain veljellinen halaus. Siemens syöstään saman tien uuteen tilanteeseen, Kidding's Me pyrkii kontrolloimaan kiekkoa. Laukaisee keskiviivalta, mutta taipuu hiukan ohi maalista. Vihervalon vuoro yrittää. Santeri päättää jatkaa vastustajan. Laukasta haetaan! Ja sieltä se lopulta myös lähteekin, mutta ohi menee. 0-0 tilanteessa vielä toistaiseksi edetään, kun hyökkäykseen lähtee verenhimoa tunteva Santeri! Saa harhautettua maalivahdin ja lyö tilanteen 1-0! Katsokaa tämän järkäleen! Kikko ja maalivahti tulee vastaan epätoivoisesti, mutta ei onnistu saamaan kontrolliin kiekkoa. Näin se kostautui. Peli on kuitenkin vielä runsaasti jäljellä ottaen huomioon pelin heikon tason ja sitäkin paskemmat maalivahdit. Liekö tämäkin vahinko? Hyökkäykseen nousee seuraavaksi Mr. Zeus, jonka mahtavista pelitaidoista luotiin antiikin Kreikassa myös uskonto. Saa itsensä vapaaseen paikkaan, päättää laukua! Tuota fantastinen torjunta maalivahdilla. Tilanne kuitenkin vielä elää, vihervalot jatkavat paineistustaan. Nyt tarvitaan laukauksia! Ja sinne painuu Mr. Zeusen kuti! Hyvä elää vasenta alakulmaa, kun sen nuoren pojan kosketus ensin reppeillä. On se taikuri, on se! Näin ollen peli on tosiaan tasan, kun lähdetään sitä seuraavaa maalia hakemaan. Kiekko jälleen Zeuksen lavassa ja ilmiömäinen laukaus pelikentän keskuksesta painuu suoraan häkkiin! Ylijumala iskee taulun jo tuloksen 2-1! Kidding's Me pyrkii herättelemään joukkuetta iskemällä puolustaja Nikeditzin aloitukseen. Tuo kaveri, joka huujen mukaan kieltäytyi valtavan kovapalkkaisesta NHL-sopimuksesta, jotta hän saisi edustaa kotipaikkansa seuraa. Maalin edessä hassuttelee seuraavaksi Santeri ja sinne painuu 2-2 on tosiasia! Santeri pamppi ja selostaja ulvoo! Siinä vielä näette, miten maalivahti lähtee riskialtiisti etenemään. Ei kuitenkaan osu kiekkoja Santerille. Helppo tyhjä maali! Sitten rauhoitutaan. Vihreät yrittävät aggressiivisesti suoraan nousta hyökkäykseen aloituksesta kuitenkin epäonnistuen. Kikko päätyy lopulta aina vihreiden maalivahdille asti ja mitäs vittua nyt tapahtuu? Maalivahti on heittänyt oman räpylänsä pois ja tätä en muista nähneeni kuuna päivänä. Nikedis tarjoilee suurta ekoa ja paiskaa tämän töykästi maahan. Liekö tämäkin lapsuuden kodista opittua? Suoraan uuteen tilanteeseen. Paskalaukassa vahinkotorjunta. Seuraavaksi kiekossa taiteilee Zeus. Hohoho, nähdäänkö jäällä välillä taitoakin? No ainakin hetken aikaa kuvittelin näin. Mutta suoraan Rysty Lapaselta häkkiin! Jälleen teille tarjotaan vihreätä valoa! Turpa kiinni, siellä jaanitaan selostajan hoitaa puhumiset. Kidding's Me lähtee luomaan kontrolloitua hyökkäystä. Upeasti Santeri pelaa siitä hyökkäjän pois tilanteesta. Pelaa aina eteenpäin tyhjään paikkaan! Ai, vähän kiekko kuitenkin pääsee karkaamaan kontrollista! Mutta sen jälkeen kentän paskin pelaaja Nikeditz iskee häkkiin! Tilanne, että jopa vastustaja maalivahti on iloinen. Kukapa ei olisi? Siitä vielä myskiherän lailla hän ryntää tilanteeseen ja siellä on! Amatöörimaalivahti, mulla tulee kaikki hiukset eteen. Mä en saa niitä mitenkään pois. Tässä on tää
visiiri juttu. No, selitys se tuokin, jospa vain leikkaisit järkyttävän tukkasi pois. Zeus pääsee yrittämään, mutta ei kuitenkaan pysty hyödyntämään tilannetta. Ikedis tulee pottuilemaan paikalle. Vihreille valoille kuitenkin jälleen hyvännäköinen tilanne tarjoutumassa! Ryssillä menee hiukan hutiin. Mr. Zeus samanteen kärppänä tilanteessa paikalla. Santeri kiusaa häntä ja tämän jälkeen Mr. Zeus pyllättää lumihankkeen, ottaa kiekon käteensä, heittää sen eteenpäin ja jatkotilanteesta tulee maali! Kyllä sitä välillä itsekin tälle selostajana miettii, että minkä takia jääkiekkoilijat eivät enemmänkin heitä kiekkoa eteenpäin. Tämähän vaikuttaa oikein toimivalta taktiikalta. Itse ainakin hyödyntäisin. Maalivahti pelaa kiekon pitkälle, saavuttaa samantien targetin! Mr. Zeus yksin tilanteessa ja maalihan se on! Ja nyt oli kyllä aivan todella laiska yritys maalivahdilta. Katsokaa tätä laiskaa teiliä. Sieltä tulee Mr. Zeus, saavuttaa kiekon ja maalivahti vaan päättää, että no, jospa en edes yrittäisi. Nyt alkaa kuntoloppu kesken, joten nyt on erätauon paikka, kun ei ole vaihtoja. Vielä ollaan vähän häviällä, mutta kyllä tää tästä vielä, mä uskon. Zeus äsken vähän ajelin, mutta se sai mut maahan. Täällä Anna-Sofia harjoittelee sen special attackia, eli spagaattia. Sillä me aiotaan voittaa tää peli. Oho, nyt kyllä ei special attack on. Nyt hepes. Mitäs aktuaalista... Mitä? Miksei tästä mukaan saisi puhua? Minä oon täällä se selostaja! Kyllä tässä nyt joku selama... Sanottakoon tähän alkuun, että haluan pyytää anteeksi kaikilta katsojilta. Tässä on nyt ollut vähän vaikeita aikoja riitelyä paimon kanssa lasten jakamista ja sen sellaista, joten ei ollut äsken ammattimaista toimintaa, mutta pyritään nytten olemaan asiallisesti. No, kuitenkin. Tilanteeseen nousee vihreitten maalivahti. Tämä on muuten todella poikkeuksellista. Viimeksi muistan Patrick Roy lähteneen näin syvälle vastustajan päätyyn. Vieläkin hän on takomassa sitä tilannetta. Ja lopulta lähtee tiensä uunista. Maalivahti käy tuikkaamassa kiekon maaliin. Tässä vielä nähdään todella lähellä. Se torjuntakin toisaalta oli, mutta ei. Kyllä se maaliin meni. No, saman tien kuitenkin Kingsmee yrittää kuitata tilanteen. Lähdetään pelaamaan puolustuksesta heti sinne pitkälle päätyyn. Kuitenkaan tässä ei onnistuta ja jälleen vihreillä on yllättävän hyvä tämä tilanne. Jotenkin tuntuu, että Kingsmee on ollut vähäsen koko ajan askeleen takana tämän ottelun aikana. Etenkin kun katsoo tätä Nikeritsinkin kaatuilua hitaita nousuja, niin onhan se ymmärrettävä, minkä takia vihervalo voisi johtaa jopa 7-3. Sieltä jälleen Mr. Zeus se längistä laittaa. Aika lisää. Mitä me keksitään nyt tähän? Mulla on suunnitelma. Ottakaa Zeuksen mailla ja heittäkää sen niin kauas se saa. Joo, ei vaan kaikki teistä. Mä nikkaan sen sinne. No, Zeus vaan kiinni, mä teen maan. Joo, Zeus vaan kiinni, niin sit joo, se on. Okay. Poikkeuksellista, mutta pidän siitä. Kuitenkin jälleen tämä huijauskoodeja käyttävä kärpänen hakee seuraavansa. Ja nyt alkaa Sandirin ronkaleillekin riittää. Nyt ei lennä pelkästään mailla, vaan koko mies. No sinne menee myöskin mailla ja tästä Mr. Zeus ei tykkää. Ja nyt menee sellaisiksi ronkimiseksi pojilla, että täällä itse selostajakin kiihottuu. Ja minnekä helvettiin herra maalivahti jälleen lähtee? Se on tyhjä maali. Ja tämähän hyödynnetään Kingsmeelle, tämä todellakin passaa, koska he olivat 4 maalin päässä. Ja nyt tilanne kavenee enää 3 maalin erotukseen. Pelin tempon selvästi vähän päässyt rauhoittumaan siitä, mitä se oli vielä räjähdysmäisessä ensimmäisessä erässä, mutta vielä sieltä Santerilta riittää energiaa. Siellä yritetään pistää kumoon seuraavaa. Mr. Zeusilla potkii kiekkoa ja nyt on vähän sekavaa tilannetta. Maalivahti päättää ottaa kilpi käteensä kiekon, heittää sen suoraan Santerille! Mitä ihmeellistä toimintaa? No niin on kyllä tämäkin, mutta tilanne on nyt 5-7. Ja nyt kun Kingsmee on tullut 2 maalin päähän, niin on aika lukea sponsoreiden mainoksiaan. Kuten varmasti ymmärrätte, mekin tarvitsemme rahaa, jotta voidaan jatkossakin lähettää näitä laadukkaita lätkäotteluita. Ja ensimmäinen mainos kuuluu, tilatkaa Zone VD-kanava YouTubessa, se on hyvä kanava. Noniin, sitten sieltä seuraavaksi tilanteessa Santeri, hienosti tulee längistä läpi, tyhjä maali! Päättää kuitenkin levittää oikealle, mutta jää vähän liian kauan leipomaan tilannetta. Ja nyt siellä kaikki säheltävät, missä kiekko on? Santerilla pelaa Nikeditsille, Nikedits hädin tuskin osuu kiekkoon, kuitenkin lopulta kauhaa sen! Ja kuin onnen kaipalla se menee maaliin ja sinne on Tiasen tuon maalivahti kupsahtanut. Siinä vielä näette, tällaista atleettista suoritusta ei ole ennen Nikeditsiltä nähty. Ja nyt Kingsmee on tullut jo 1 maalin päähän! Hetkinen, eikä tää matsi oo käsikirjoitettu? Oh, jos tästä tilanteesta tulee maalin, tää on niin selkeä. Noniin, missäs kiekko? No sinnehän se yllättäen painuu! Kukaan ei varmasti nähnyt kilometrien päähän tätä! No,
varsin yllättävien käänteiden jälkeen tilanne on jo tasan. Miten tässä ottelussa tulee käymään? Sitä päästään seuraavaksi näkemään, kun vihreä valot saantien sähettävät oman maalin edessään. Melkein tilanne avautuu Kingsmeille, mutta kiekko vähän pomppii siellä sen näköisesti, että tästä ei vielä saada aikaan muuta kuin maalia. Ja Kingsme on tämän mennyt johtoon. Sieltä nähdään nätisti rystipuolta maalivahti horjahtelee maalilla. Normaalisti tähän aikaan selostaja on ollut jo nukkumassa. Lapsia peittelemässä sänkyyn. Koitetaan nyt vielä tsempata. Vihreällä valolla siinä sekava tilanne. Kingsme hyökkää. Santeri kerää kiekon. Maali! Jipi! Katsokaa kuinka hän hypähtelee. Hän on hyvin innossaan maalin tekemisestään. Tilanne on 9-8. Mä oon hauska. Anteeksi. Tii nyt aivan lopuksi. Vihreätä valoa! Ihan sama mitä muut spedet sanookaan. Jahas, siellä alkaa tunteet hiljalleen kuumenemaan, aivan niinku tässä olisi jotain suurta tapahtumassa, ja samantien kun kiekko on jäässä, niin täysi perkele on irti ja maalivahditkin tulevat tanssimaan mukaan. Kaikki ovat toistensa kurkussa kimpussa, tuleeko kukaan lähtemään jäätä hengissä? Siellä maat on päällekkäin, voi herranen aika, tässähän voi sattua ihan mitä tahansa. Vaikka syntyä lapsi, vaikkakin metodit aavistuksen kyseenalaisia, no nuoret. Mistäpä ne tietää? Ja peli tullaan ratkaisemaan lopulta rangaistuslaitoskilpailulla. Hoitakaa se mielellään nopeasti. Mun pitää lähteä puolin tunnin päästä juna-asemalle. Ensimmäinen tilanne ainakin tullaan torjumaan. Ja hienosti maalivahti lukee tilannetta ja tulee vastaan. Estää tilanteen todella ammattimaisesti. Seuraavaksi pääsee yrittämään Kingsme. Kovat vauhdit ottaa, mutta niin ottaa kyllä maalivahtikin vastaan. Molemmat torjunnat ovat olleet maalivahdin oman aktiivisuuden ansiota. Ja seuraavana vuorossa kenties ottelun suurin maalitykki. Ja samantien sieltä karjaistaan leijonan lailla. Ja maali samantien laukaistaan, kun kiekkoon kosketaan. Näin se olla täytyykin. Paineet jälleen Kingsmeen niskoilla. Näistä ollaan selvitty ennenkin. Seuraavaksi Nikedic horjuu sieltä ja laukaisee metritolkulla hutin. Ja en nyt halua olla silleen munukku, mutta olihan tämä nyt aivan onneton esitys Nikedicilta. Seuraavaksi kiekossa naislegionien tulevaisuuden tähti sieltä laukaistaan, mutta maalivahti oli hyvin sivuttaisliikkeessä mukana ja onnistuu torjumaan kiekon. Katsokaa siitä vielä sieltä, samantien polvet maihin ja itänsä vielä tolpassakin se käy. Seuraavaksi Kingsmeen tähtipelaaja Santeri yrittää laukaista, se olikin harhautus, harhauttaa minutkin selostajan päällikkö, mestari. Katsokaa tuota, maalivahti pelkää laukasta niin, että hän jopa kääntää selkänsä. Mitä hyötyä siitä on, ei siellä ole varusteita. Tämän jälkeen kuitenkin vihreiden valojen vuoro. Nätti laukaus! Sieltä kiekko sopivasti nousee ilmaan ja tolpan kautta tarkka laukaisu. Ja nyt on kovat paikat Kingsmeellä. Heidän on pakko tehdä maali tai seuraavaksi saatetaan jo ratkaista peli. Sieltä nopeet luistelut ja sekin menee häkkiin. Tilanne on 2-2 rangaistuslaukas kilpailussa. Häkellyttävän huonosti käsikirjoitettua. Jännittävä ottelu. Kuinka tulee käymään, kun viimeinen vihreitten valojen pelaaja tulee. Harhautuslaukaus ja ei onnistu. Maalivahti lukee tilanteen uskomattomalla lailla. Siinä selityksiä kuullaan hyökkäjällä, mutta mitä sitä selittelemään? Tilanne on tämä. Kingsmeen tähtipelaaja Santeri jälleen kiekossa äskeinen osui. Osuuko viimeinen? Maalivahti tulee vastaan. Ei onnistu heittämään mailaa. Santeri saa kuitattua Kingsmeelle tämän jännitysnäytelmän jälkeen voiton. Kolme viimeistä laukausta oli Kingsmeellä maaleja. Ja näin ollen päästään ne voittamaan ne kultajuhlat. Kingsme on mestari. Kiitoksia. Selostuskoppi kiittää. Hyvä peli, pojat!
kiitos kun katsoitte videon. Tässä on meidän Kidings Me Hockey Club. Ja nyt me halutaan haastaa eräs tubettaja kiekko-otteluun meidän Kidings Me Hockey Clubia vastaan. Viime kerralla haastettiin Jaakko Parkari ja Arttu Lindemann. Ne ei lähtenyt haasteeseen mukaan, joten tällä kertaa haastaan Ronnie Back. Eli Ronnie Back kasaa sun joukkue ja pelaa Kidings Meitä vastaan. Tehdään siitä hullu matsi. Spämmikää Ronnie Backia. Kyllä. Ja nyt jättäkää tähän videon kommentteihin, että mitä piditte tästä videosta. Haluatteko meiltä lisää ratka-aiheisia videoita? Muistakaa tykätä videosta ja tilatkaa meidän kanava. Kiitos vielä Hockey Cornerille, kun saatiin kamat lainaan. Huippuvermeet, käykää vuokraamassa sieltä kamoja ihan saman minkä kokoinen tai ikäinen ootte. Teitä löytyy aloittelijoillekin. Niin nähdään seuraavan videon pariskoon.